Mehän ei tultu sinänsä Marokkoon, vaan me tultiin niin kuin bisneksen luokse. Ja jälkeenpäin nyt ollaan huomattu, että hei, mehän ollaan Marokossa. Ja jälkeenpäin ollaan myöskin huomattu, että hetkinen, logistisesti tämähän on aivan fanaattisen upea paikka. Eurooppaan 14 kilometriä, upeat satamat, logistiikka toimii. Amerikan mantereellekin pääsee tästä aika nopeasti, eli täällä on paljon mahdollisuuksia. Ja tämä on tosi hyvä startti tämmöiselle kilpajuoksulle Afrikkaan, että siis täytyy, meillä on semmoinen käsitys nyt, että Afrikka on se tuleva nouseva maanosa, ja siihen Marokko on kyllä semmoinen hyvä lähtöpaikka. Ja siksipä juuri Business Finland investoi Marokkoon, perustettiin tänne Business Finlandin konttorin, minä olen konttorin vetäjänä, ja Raja Zero on sitten mun kollegana täällä näin. Ja täällä me pyritään auttamaan suomalaisia yrityksiä yhteyksien ylläpitämiseen tai saamisen ensinnäkin, eli ylläpitämiseen. Ja neuvotaan niissä puitteissa, kun on mahdollista. Meillä on korvat koko aika auki, kunhan me Suomessa saadaan tietoa, että kuka haluaa viedä. Ja kaikki haluaa viedä. 14. helmikuuta on meillä webinaari. Tuu siihenkin. Joo, ihan totta. Tervetuloa.